Ja näin saadaan haastatteluun ennen toista finaalia, Kisen Akatemian välissä toista finaalia meille haastatteluun Kisen pelaajista Tuomas Nikkilä. Tuomas, voitko aluksi kertoa vähän tästä Kisen joukkueen perustamisesta, mistä tämä Kisen joukkue on oikein perustettu? Joo, no siis ajatus lähti tuolta niin tuossa vuodenvaihteessa suurin piirtein, viime vuoden aikana, että lähdettiin miettimään Matiaksen ja poikien kanssa, että pitäisikö vielä kerran laittaa vanhat pojat yhteen. Ja Kise ajatus lähti siitä, että me ollaan kaikki pelattu joskus aikanaan yhdessä samoissa joukkueissa, joko Kiekko-Oulussa, Laaser, HT:ssa tai sitten Kiekko-Laaserissa. Ja sitä kautta sitten lähdettiin tätä hommaa viemään eteenpäin. Ja nyt ollaan tässä ja miehiä tuli joukkueeseen aika nopealla aikataululla, että tyyliin kahden päivän päästä siitä, kun ilmoitettiin, että joukkue lähtee pelaamaan, niin saatiin tämä joukkue kasaan. Ja totta kai vähän muutoksia tullut ja uusia pelaajakin sinne, mutta hyvällä fiiliksellä. Kyllä, ja tämä Matias on siis Matias Huikari. Kyllä, Huikari Matiaksen kanssa, joo. Joo, ja sitten sinä ilmeisesti ollut mukana sitten, onko ollut vielä tässä tämä... Joo, Puron takaisin Mikko yhtenä vaikuttajana, totta kai Piiraisen Jaakko sitten pyörii kanssa tuossa meidän suunnittelutiimissä. Joo, teitä on aika iso pelaajarinki tuossa Kisen porukassa. Kyllä, meitä on semmoinen 30 henkilöä. Että... Joo. Pyöritään semmoisella porukalla, tietenkin että meillä vaihtelee kokoonpanot aika paljon, kun kuitenkin jokaisella on tyyli perhe ja työelämää ja tämmöistä näin, niitä se joutuu vähän venkslaamaan, mutta sehän on vaan hyvä, että kun laaja. Kyllä, no entä miten kausi on teillä mennyt aika hyvin, voi sanoa vai? No onhan se ollut ihan hyvää tekemistä, mukavaa urttia, huumoriahan meillä on tuossa koko ajan ollut ja maalejakin on tullut tehtyä, että kyllä me joku historia vissiin tehtiin, että yli 200 tehtyä maalia runkosarjassa ja päästettyä ei ollut muistaakseni joku 5-60. Kyllä, ja eilen kyllä oli todella näyttävä voitto 9-1 ensimmäisessä finaalissa. Millä mietteillä lähdette tänään tähän toiseen finaaliin? No ei, siis kyllähän sinun Akatemialla hyvä joukko, ja sielläkin on monia pelaajia nostona, Nenosen Jereä ja tämmöisiä kavereita, jotka kun tilanne tulee, niin kyllähän ne maaleja osaa tehdä, mutta se, että niin, kyllähän me katsotaan tuossa, meillähän perinteisesti ensimmäinen erä on ollut vähän kattelua, ja toisessa erässä löytyi niin sanotusti dieselin mylly jauhaa, ja siitä se on lähtenyt yleensä. Ootan kyllä hyvää peliä ja toivottavasti jos vähän tasaisempaa tuossa, niin olisi yleisöllekin. Kyllä. Miten tämä Kise, niin oliko tämä nyt niin kuin ensimmäinen kausi teille? Joo, ensimmäinen kausi tällä nimellä ja näillä pelaajilla. Ja tarkoitus jatkaa myös ensi kaudella? Kyllä, meillä on tarkoitus viedä tämän pitemmälle. Että katsotaan nyt tässä, että miten tämä peli määrää vähän, että voitto tästä ja mestaruus ja sitten lähdetään ensi viikonloppuna pelaamaan karsintapelejä ja kakkostivaria. Aivan. Sitä kautta, että kyllä meillä on tarkoitus viedä joukkoita eteenpäin ja tuo alasarjakiekkoilua kaikkien tietoisuuteen. Hieno homma. Ei muuta kuin tsemppiä oikein paljon tämän päivän toiseen finaaliin ja palataan juttuun. Yes. Kiitos. Kiitos.